No kyllä tämä vuoden alku on tämmöistä aika huokailua ollut, mutta vähän niin kuin molempiin suuntiin. Et kyllä meillä oli tosi vahva vuoden startti, tuntuu, että porukka sote, että huh, se olikin siinä. Ei meillä mitään taantumaa tulossa, mutta kyllä nyt vähän näyttää siltä, että on niitä huolia taas vähän sitten kertynyt ja sitä kautta niin kuin näkyy vähän ailahtelevaisempana tuo meno jälleen. No kyllä se varmaan viime vuoden iso teema eli inflaatio on nyt semmoinen, joka toivottiin, että se olisi jo ohi. Että nyt se niin kuin, olisi ne pahimmat hintapiikit, kun sähkö on tullut alas, bensahinnat on tullut alas, että se olisi niin kuin jäänyt taakse. Mutta kyllä se vaan on paljon sitkeämpi, mitä ajateltiin. Ja nyt näkyy ihan selkeästi, että keskuspankit joutuu nyt että inflaation kanssa taistelemaan. Eli korkoja ollaan nostamassa enemmän kuin ajateltiin. Korkojen nosto on myrkky taloudelle, se on myrkkyä markkinoille ja tämä on nyt se, mitä joudutaan tasapainoilemaan. No kyllä tämä vuoden alku on ollut siitä hyvä muistutus, että niin kuin, kyllä niitä hyviäkin uutisia saadaan, joka johtaa sitten siihen, että markkina voi taas nousta. Eli kyllä semmoinen kuin maltti on valtti ja tylsä juttu, mutta näin se toimii. Jos mietitään, mitä nyt olisi erityisesti kiinnostavia, niin kyllähän kehittyvät maat on tuolla lähtenyt kääntymään parempaan suuntaan Kiinan johdolla. Kiinassa avataan koronan jälkeen, siellä on varmasti mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Ja toisaalta sanottavasti ne korot, josta kukaan ei ollut kiinnostunut, niin kyllä ne alkaa tarjota taas tuottoa. Eli siinä mielessä on meillä ihan hyviäkin uutisia tuolla markkinoilla saatavissa.